No niin, moi Jussi. Mennään käymään vessassa. Elikkä tää homma, mistä mä sulle juttelin. Tässä mun sauna tuolla. Niin, se on yksinkertainen, että tossa toi Ido-vessan painike. Ne sopii ainoastaan Ido-vessoihin. Ja siinä laitetaan tossa tämmönen puikko. Elikkä se laitetaan näin tonne. Tuohon. Ja sit vaan painetaan toi kiinni. Ja mä oon käyttänyt tämmöstä ennen. Siitä saa kans sinistä vettä ja desinfioi. No, tää on ehkä tämmönen helpompi tapa. Se ei ainakaan tipu tonne vessan, siis pönttöön. Ja jotenkin väärältä tuntuu, kai sanotaan, että vessa vedetään. Mistä se muka vedetään? Ennen oli niitä käsihantaakeita tai semmosia ja ne nipittiin, mutta Idoain painetaan tästä, että toi ensin kiinni, missä se oli se juttu, se puikko, ja sit tästä vedetään vessa. Sitten tulee tommoista näti sinistä. Mutta toi voi siis pudota, niin sen takia parempi käyttää näitä puikkoja. Mut ei mitään. Näkemisiä ja kuulumisia. Noin siis. Moi.